pitää voi lähteä nauraa.. nauraan. <hä> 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 Kiitos. Mille se nauroit? Tule meidän Ininälle. Kuuntelinko sä tota alkuintroa, kun sä Ai kuuntelinko mä? mä <hä> siis minä henkilökohtaisesti olen sen kehittänyt ja keksinyt. En ole tehnyt, mutta on bongannut tuolta. Se tulee mieleen hyttynen. Hyttynen, okei. Tuleks hyttysestä hyvä vai huono fiba? No hyvä. Sitten sit tulee mieleen mökki. Juhannus. Kesä. Järvi. Lämpö. Sauna. Ebola. Ei mitään. ei, mutta mikä se leviää hyttystä välillä? Malaria. Joo, mutta ei sitä Suomessa ei ole. Jo, vielä. Hei, hyvät ystävät. Tervetuloa uuden Lissu ja Tero podcastin pariin. Sä sanoit sen noin päin. Ei, a, hei, nyt is, iso virhe. Iso virhe tässä heti alkumetri. Ei, kun anna olla, toi oli ei. hyvää se on, on ja podcast. <laughs> kerrankin kerrankin, ja podcast. Kerrankin mä olin ja eka. On akutettu nyt näin. <laughs> jakso numero kolme. Ajattele Lissu. Me ollaan jaksettu kolme jaksoa jo tehdä. Ja kolmas kerta toden sanoi, eikö se niin mene? Tää on, meidän, tää on, niinku, tää, tää, tää on niinku doom-jakso. Tää on tuomiojakso. Tämä on se jakso, missä se arvorakas kuulija päättää, että haluatko kuunnella meitä vai ei jatkossakin. Okei. Okay. sen paineen heitit tähän alkuun. Onko sulla hyviä vitsejä? No, en mä tiedä, onko mulla hyvin vitsejä, mutta mä voin ainakin sanoa, että kiitos kuuntelijalle, ketkä te meitä kuuntelette, ja ihanaa, kun kuuntelette meitä, ja jatka meidän kuuntelua, please. Se on ollut muuten oikeasti kiva todeta, että on ihmisiä, jotka on kuunnelleet näitä jaksoja, koska ainakin itse ajattelin, kun lähdettiin tätä tekemään, että ei ole mitään semmoista niinku tavoitetta, ei ole mitään paineita, mutta olisi se niinku ärsyttänyt, Kahden jakson jälkeen, jos kukaan ei olisi kuunnellut yhtään jaksoa näistä. Niin, tai jos on se kaksi. Niin. On, on nyt vähemmän ollut kuin Tai Tai, tai sitten sellainen niinku murskapalaute. Lopettakaa nyt jumalauta tämä. Mutta mm. ole tullut vielä sellaista. Ei, onneksi näin. Juuri näin. Mitä sulle kuuluu? Hyvää. Mulla on vähän Hyvä. levoton olo, mm -hmm. vaikka nyt on siis sunnuntai. Mulla on käynnissä tämmöinen palautuminen. Kuuntelijoille tiedoksi, että Lissulla on D-päivä. Mikä on D-päivä? Dar, dar, darude. darude. Ahaa, ai niin Semmoinen D-päivä. Ei mulla tullut toi mieleen. Niin, eli D-päivä tarkoittaa sitä, että... Eilen iso D. On, ei, mutta ei ole ollut iso D, koska sä oot ole. pystynyt operoimaan tänään ihan hienosti. No on. Mut Vähän semmoinen, että eilen kuitenkin pikkusen kippistelit. No Pikkasen mä kippistelin. Minulla oli niin kuin periaatteessa tämän vuoden tärkein päivä oli eilen. Hmm. Loppuvuoden voi vetää niin kuin osalta. lonkkaa. No ei voi. Ei voi. Tästä niin vasta alkaa. Kerro vähän lisää, miksi oli vuoden tärkein päivä. Mistä oli siis kyse? No mä lataan aina kiitellen siihen päivään paljon. Öö, me aina pidetään yrityksessä seminaaripäivä. Mun firma on siis Barturi yritys ja meillä on parikymmentä. Kampanjaa. Niin kaikki tullaan, kokonnutan yhteen yhdeksi päiväksi, jos me käydään läpi vuoden 2023 lukuja ja sitten vähän 24 juttuja, tavoitteita ja siellä voi olla erinäköisiä puheenvuoroja, aiheita ja teemoja ja joo, niin semmoinen päivä ja, ja siinä mä yleensä aina kiitän niin kuin henkilöitä ja annan palkintoja ja muistan heitä. Sitten sä pakotat mut aina joka vuosi tulee sinne pitämään jonkun luennon. Sä oot ollut mitä? kerran aiemmin. Mä oon ollut kohesti aikaisemmin. Etkä oo. Mä oon kerran ollut pitämässä sosiaalisesta mediasta ja henkilöbrändäämisestä. Ja tää oli kolmas. Ei, mitä sä sit sinne yhdellä kerralla teit? Mä en muista. Ollut. Mä en muista, mutta mulla oli semmonen tunne eilen, että tää on kolmas kerta tässä stagella. Ei toinen kerta. No ei väitellä siitä nyt. Kun mä en ole pitänyt noita seminaareja nyt tässä vuosiin niin useasti. Okay. Koska on ollut korona, niin me ollaan pidetty nyt semmoisia miniseminaareja. No ehkä, se, ehkä mä sotken sitten johonkin muuhun juttuun. Mutta sä oot ollut kyllä mukana seminaarissa ihan meidän ensimmäisen suhteen vuoden aikana. Sä tulit mukaan syömään vai tuliko sä hakemaan Tai hoidit en. jonkun autoasian tai jotain. En. Mä olen varmaan sun kuuskina. Mutta jotta ihmiset, jotka kuuntelee ensimmäistä kertaa tätä meidän podcastia, niin tietää ketä me ollaan, niin mehän ollaan siis Kaksi wannabe-aikuista Järvenpäästä. Ja meidän homma on lähtenyt siitä liikenteeseen, että olemme tehneet Siniverkkarimies YouTube-kanavalle perhekeskeistä sisältöä. Ja nyt ollaan sitten laajennuttu tänne podcastin puolelle. Ja tässä ollaan, jakso numero kolme. Kyllä, ja sut heilöitä IG-stä, ei kun mikä hashtag, siis miukumauku siniverkkarimies. Mm. Ja, ja mulla on sitten semmoinen nikki kuin Lissu Official. Ai, mm. Toi on kyllä, se on leija. Ja sitten meidän podcastin Instagram-tilihän on Tero ja Lissu Podi. Sekin mm. löytyy Instagramista. Onko mitään muuta sanottavaa tästä viikosta sun osalta? Mä voin sitten heittää omat jerryni, miten mulla on mennyt. No ei, ei. Toi seminaari oli se mun tämän viikon tärkein juttu. Joo. Mä olin siellä pitämässä aiheesta tavoitteiden asettaminen. A tämmöisestä aiheesta. Kyllä. Oli hyvä nakki. Oli hyvä nakki mm -hmm. omasta mielestä, oli mielenkiintoista perehtyä siihen, koska mä tykkään aina perehtyä siihen aiheeseen, mistä mä puhun. Mä vähän perehdyin siihen ja totta kai mä oon vuosia vuosia tehnyt itse tavoitteiden asettamista ja siitä on niinku helppo puhua, että miten asettaa riman niin korkealle, että sitten kun sitä ei saavuta, niin, niin, niin mitkä ne fiilikset on. Mutta puoli ja toisin, niin kuin niinku mä siinä sanoin luennolla, että jos ei ole tavoitteita, ei ole tavallaan, mikä se sana nyt oli? Ää, odotuksia. odotuksia. Joo. Ei ole odotuksia elämältä, jos ei ole tavoitteita. Niin ja ei ole minusta myöskään suuntaa elämälle, ei ole. jos sulla ei ole tavoitteita. Ja sitten jos sulla ei ole töissä niitä tavoitteita, niin, niin mä niin kuin uskon siihen, että myös motivaatiota välttämättä jo ole kauheasti, koska tavoitteet luo motivaatiota siihen työhön. Ja ne lyö, luo myös sulle niitä niin kuin päämääriä siihen on työhön ja niin. johdonmukaisuutta niin. ja semmoista selkeyttä siihen työntekoon, kun sulla on selkeät säveleet, että mitä kohti sä meet. Niin, no mutta siitä, siitä mä juttelin mm. ja mä kerroin sen oma esimerkis, oman esimerkin taas sieltä tota, terveyskeskusmaailmasta, missä mä olin töissä haahuilemassa, siis suoraan sanottuna, että mä, mä olin niin kuin pisteessä, että mulla ei ollut mitään sellaista, mikä mua potkisi ja motivoisi eteenpäin. Ja kun ei ollut mitään sellaista tavoitetta, niin sit se aika oli aika pitkä, mikä siellä mm. viihdyttiin. Mutta oli kiva pitää luento. Mestä mä onnistuin ihan suht ok tuomaan sen oman sanoman jengille. Ja, ja toivottavasti joku ainakin sai siitä jotain. Niin, kyllä mä uskon. Hei, saanko mä sanoa vielä sit seminaaripäivästä? No sano. Kun mä otin tänne mukaan, niin Me, mehän siis aloitettiin se meidän aamu sillä, että, että, tota, että tehtiin kaikille oma kehupurkki. Niin. Kun mä olin siis jossain radiokanavalla kuuluu eka tämmöisestä niin tuolista, että jokainen menee vuoron perään johonkin, niin, niin mä ajattelin, että se on varmaan vähän niin kuin karu, niin sitten tehdäänkin kaikille omat purkit. Ja siinä ei ehkä kehtaa silleen, niin kuin, tai menettää kasvonsa. Jos Joo, ja niin se mun nauratti ihan kauheasti. Joku työntekijä sai semmoisen tuota, sinne kehu, tai en tiedä naurattiko, ei tällä ehkä saanut nauraa, mutta mielessäni mä niin kuin nauroin. Mm. Niin. Ja aina, aina hyvä silleen, että Jengi ajattelee, että pomo nauraa nyt Niin, mielessä... mutta kun se jakoi sen siellä kaikille ääneen. Okei, okay. no mikä se oli? Niin, että, että olet välillä vähän liian peservisseri. Kelle? <laughs> no ei pakko sanoa tässä, <laughs> mutta siis jollekin no, työntekijälle sanotaan. Niin, me alettiin vaan sitten yhdessä sanoa, että olisi pitänyt olla erikseen se haukupurkki. Okei, okay. no. Mut. Koska eihän toi nyt minusta ollut kauhean kehu. No mutta se... mieti, että joku on kirjoittanut tolleen. Ja sitten siellä oli niitä purkkeja kanssa, mihin oli porukka laittanut silleen, niinku, että et kiva. Hmm. Tai että niinku, et, häh. Niin, no mut... Että onko niinku kiva kehu? Niin, olet kiva. Niin, Se on semmoinen, mitä <laughs> kolmevuotias voi sanoa toiselle. Tiedätkö, mutta ei aikuinen no, ehkä. niin. Tai silleen, että jos ajatellaan, että agenda on se, että tuodaan niitä kehuja, saadaan ihmiselle semmoinen fiilis, että se on tärkeä sille yhteisölle. Olet kiva. Niin mieti. Mutta hei, mä, mä haluan nyt kuulla, minkälaisia sä oot saanut. Ootko kattonut ne läpi? No on, kato, kun sit me yhdessä kato jaettiin siinä yhdessä vaiheessa niinku kolme semmoista niinku omasta mielestä Mut kivointa. Mutta ei, ei, ei tarvii kaikki lukea, mutta no, jos sä ota tiedät. Sä sattumanvaraisesti ota, ota sattumanvaraisesti jotain. Okay. pari-kolme. Koska mä en tiedä, mitkä on mun kehuja, mutta Noniin. mä en tiedä, onko tää nyt semmoinen. Aletaan muuten kotona tekemään joka Joo. viikko. Joo. Mä otin aikamoisen lapun täällä. No Tää lukee näin, että superhyvä pomo, ymmärtävä, sitoutunut. Hmm. Hyvä. Kyllä se sua äh, kulmi tai siis, kyllä se ehkä kuulostaa just siltä, mitä sä oot. Iloinen. Mm -hmm. Oliko yhtään hömelöä? Ei, ei muuten ollut. Sitten täällä on tälleen, simply the best. Huutomerkki okay. sydän tämä on tullut henkilöltä, joka on ollut useamman vuosikymmenen teillä hommissa. Maybe. Sitten positiivinen. Mm. Mutta siis jo. näitä on vielä lisää. Mutta nämä on, on o, aika kivoja ja mä olin ihan niin kuin siis häkeltynyt näistä mun kehuistani, koska... Mm. Niin, ja sitten sit siitä mulla tuli myös vähän semmoinen olo, että onko tämä sitten semmoinen juttu, tiedät, että sä niin että kirjoitat pomolle kehuja, niin sitten on pakko vähän niin kuin ylinuoleskella sitä. No ei, koska ne on nimettömiä. Niin, ei, niin. ei, ei mun mielestä ole siitä kyse, ja että sä voit tuommoista järjestää ja pyytää itsestäsi kirjoittaa, jos sulla on semmoinen fiilis, että nyt ette muuten sitten nuole persettä. Niin me eka ajattelin, että mä laitan omaa purkkia sinne. Totta kai sun pitää. Mutta sitten mä ajattelin, kanssa, että mä laitan sinne sen purkin, koska kyllä mäkin kirjoitan muille ne laput. Niin, ja plus, että säkin tarvit myös niitä kehuja. Sittenhän mä Yhtä tiedän varma. itse sen, että kyllä kaikki tunnistaa, mitkä on niitä muun kirjoittamia kehuja. Okay. Koska mä kaikki rullasin ja kirjoitin siihen yhteenpäälle sen nimeen. Kaikki varmaan huomasi sen, koska se oli mun tapa okay. tehdä. Noni. Niin sitten sekin on vähän jännittävää. että mitenköhän ne muut otti vastaan ne mun antamat kehot. Me näemme ensi vuonna siis... tai tämän vuoden aikana, että miten toi lähtee toi Et miten business... toi lähti, että oliko se nyt uhkava mahdollisuus tämä kehupurkki? oliko se nyt oikeasti niinku huono juttu? Tiedätkö mitä? No. Älä ylitulkitse. Se oli hyvä juttu uh, Timo Jutilan sanoja lainatakseni. Mennään eteenpäin. Okei, mennään eteenpäin. Selvä. Haluatko kuulla mun viikosta? Ai niin joo, me ollaan puhuttu vaan omasta. Omasta, sinusta. Mm, niin. Mulla on pari juttua, mitä mä haluan nostaa esille. Ensimmäisenä me maanantaina kuvattiin pitkästä aikaa YouTube-video. me Kuvattiin video, jossa Taimi saa omalla sähköautolla meillä. Ja mulla on ollut hirveä ikävä, että mä pääsen tekemään videoita ja siinä videolla ehkä huo, sen tai video tehdes huomasi sen, että oli ollut jonkun näköinen niin ehkä mm, odotukset jostain suuresta ja ihmeellisestä ja Hollywood tuottaja siniverkkarimiehestä, koska, Ai koska niin. se, se pikkusen niin me kuvattiin se video, sitten loppuvaiheessa mulla meni sipulijumiin ja sitten alkoi vituttaa ja kiukututtaa ja kaikki oli huonosti ja mä sanoin sulle tossa vielä illalla saunassa, että tää oli lissu tässä näin, että, että pystyt sä elättämään meitä puoli vuotta, että mä kehittelen jotain muuta tekemistä elämälleni. Joo, mä muistan tämän. Mutta sit kun mä aloin editoimaan sitä videoa, siitä tuli hyvä video ja mulle tuli hyvä itseluottamus boosti. ja mä oon itteni kanssa käynyt sen läpi, että se oli sitä, että mulla oli ollut ikävä sitä tekemistä niin paljon, että mä olin jotenkin yli, Yli odottanut. Sä sitä yli odottanut ja asettanut siihen niin kuin liian isot tavoitteet. Niin, niin, siinä kävi taas kerran. Mutta nyt mennään eteenpäin myös siinä asiassa, että seuraava video on varmasti helpompi. Mutta aivan mieletön juttu. Muistitko, ekassa jaksossa puhuin tästä hiihtogeitistä? Eli kun mä menen tuon terholaan hiihtää ja mulla on se fiilis, että kukaan ei ohita minua. Mm -hmm. Mä en viittinyt puhua sulle tästä, mutta mä olin perjantaina hiihtämässä. Ja tota, se oli todella niinku liukas keli. Ja mä sanoin vaan sen lenkin jälkeen sulle, että oli liukas ja vaarallinen keli. Mm. Öö, se oli aika vähän porukkaa, kun mä menin hiihtämään, mä hiihdin neljä rundia. Ja mä lähdin vikalle rundille ja tota, yhtäkkiä mä säikähin, kun joku on mun perässä. sitten mä hyppäsin niinku, kun mä hiihdin luisteluun, mä hyppäsin siihen ladun puolelle. Ja siinä ladun puolella sitten käänsin päätä. Ja huomasin, että okei, sieltä tulee joku ohi. Mm. Sieltä tuli semmoinen äijä mun ohi. Ja mä en tiedä, olisiko hän jäänyt vaan peesailemaan, mutta mä päästin hänet ohi. Ja tota, en tiedä, onko hän kuunnellut tätä ekaa jaksoa podcastissa, mutta hän lähti painaa sitä. Tiedätkö kun lähtee se alku tuossa terholassa, niin se on semmoista nousujohteista. Joo. Hän lähti oikein kunnon loikalle siinä. Joo. arva mitä mun päässä silloin kävi. No. Mä ajattelin, että nyt, nyt, on se hetki. Nyt on se hetki, mitä mä tavallaan niin kuin joka kerta venaan, että tulee joku kova hiihtäjä, kenen kanssa mä pääsen vähän haastaa. Päätin, että vittu ei varmaan hiihdä karku. No mä lähdin siihen loikalle kanssa mukaan, me painettiin, äh, väittäisin semmonen kilometri niin kuin ihan täysi molemmat. Kai sä sanoit sille jotain? Ei, ei kuuntele. Ja, ja tota, sitten ää, mä huomasin, että kun ihminen hiihtää, niin siihen tulee semmoinen, ää, se tekniikka alkaa kärsiä silloin, kun lähdetään oikeasti vetämään niin tosi kovaa. Ja varsinkin ylämäissä sen näkee. Mä huomasin, että se alkoi laittaa niin pökköä pesään, kun se huomasi, että mä en jää. Ja sitten me hiihdettiin sinne Taimin päiväkodin lähelle Joo. sinne kääntöpaikalle. Niin se äijä, se pysähtyi. Se jäi siihen. Se jäi venaa, että mä menen ohi. Ja sitten mä lähdin hiihtää, mä ajattelin, että okei, nyt, nyt, nyt niin kuin tavallaan tontit vaihtu, mä menen kärkeä, se tulee perässä ja katsotaan, että kuka on kuka. Mä hiihdin painoin menemään siinä, siitä eteenpäin, taas niin kuin pari kolmesta metriä tosi kovaa. Sitten mä mietin, että en mä ehkä kuule, että onko se tossa nyt ihan peesissä. Ja sitten mä katoin taas taakse, niin mm. se ei ollut siellä. Mm. Se oli jäänyt sinne kääntöpaikalle. Mm. Mä jäin miettimään tässä, että Oliko se niin, että oliko se liian raju se meidän veto siinä sinne kääntöpaikalle ja se jäi niinku huilaa sinne, että se veti niinku yli odotusten vai niin. liian kova, mitä se oli ajatellut? Vai, vai oliko sillä auto siellä parkissa? Tarina ei nyt kerro, kumpi meistä oikeasti on. Tai sitten niin paljon etäisyyttä, että se ei vaan niin halua hiihtää silleen, että on muut niin. lähellä. Mutta tiedätkö, se oli ihana tunne, pieni sisäinen kilpailullinen. kilpailullinen Tero Heikkilä, olet Joo, mä, taas puikassa. Mä tajun, mutta mä, tajun, mä, mä olen itse semmoinen hiihtäjä, että mä haluaisin, että mulla on tilaa ympärillä. Hmm. Niin, niin mä niin kuin jään kanssa sinne samaan käytöpaikalle odottaa. Että jos mä, tiedätkö, mä jään siihen vähän katsoa, että jos joku on mun takana, niin sitten tulee se, että mun ohi ei jättää mulle tilaa, koska mä en tykkää, että joku ohittaa mut siinä niin kuin vieressä. Hmm. Ja enkä mä tykkää siinä lennossa antaa tilaa, niin sitten mä jään näihin spotteihin vähän niin kuin... Niin. Ehkä siinä oli se... Mutta se oli ihana tilanne. Saatiin hetken aikaa niinku olla kisoissa sen tyypin kanssa. Niin. Ja jos okay. hän sattuisi jostain syystä kuuntelemaan tätä, mikä on aika epätodennäköistä, mutta äh, ohjeeksi seuraavaan kertaan, niin, niin, niin et jos vaan jaksaa, niin pitää mennä vaan eteenpäin siellä ja ja hiihtää sille ei jonkunkaan silleen kilpaa, koska se hyödytti molempia. Niin, mutta aina ei tarvitse terrori suorittaa siellä hiihtäessäkin silleen, että pitää taas niinku skapaa ja tehdä jotain tavoitteellista. Ja sitten niinku, että se on semmoista suorittamista se liikunta. Välillä liikunta voi olla vaan ihan semmoista niinku hömpätipömpää. Joo, mutta tällä viikolla on ollut jo sitä. Mä en ole tällä viikolla päässyt kamppailemaan muuten, niin sen takia mä olin tosi tyytyväinen, että mä sain tehtyä se hiihtoladulla. Okei. Okay. Hei! Jotta mennään pikkuhiljaa siihen, mitä me oli tarkoitus tänään jutella, niin... Oliko meillä joku sellainen? Oli, oli. Meillä oli ihan, ihan sellainen, ja, ja tota, mä tiedän ainakin yhden kuuntelijan, joka asuu tuolla Itäisessä Suomessa. Hän arvostaa, jos asioilla on myös sitä faktuaalista pohjaa. Mm. Niin, tota, tänäänkin terveisiä on fakta. sinne. Niin, terveisiä. Ei vitti sanoa nimeä, mutta tota, hän kyllä varmasti tietää, kenestä puhuta. Niin, ennen kuin mennään tähän asiaan, niin... Ehkä pieni aasinsilta tuli palaute meidän edellisestä jaksosta. Okay. Ja se tuli tuonne YouTuben puolelle. Eli wow. ilmestyy Spotifyhin. Mm. Sitten edelleenkään mä en niinku tajua mihin kaikkialle. Ehkä jonnekin Apple ja Google podcasteihin ehkä. Ei, ei tietoa. Mutta, mutta tota, ja sitten on vähän ongelmana se, että meillä on nyt niinku kaksi jotain okay, kanavaa siellä. Ei näin. Joo, joo, Spotify. Se mä haluan kuulla sen palautteen. Saanko kertoa? Et. Ihan rauhassa. En saa kertoa. Mä kerron silti. Niin. Tämä palaute oli siis tuonne YouTuben puolelle. Joo. Ja siinä sanottiin, että aina siitä somesta vaan niinku syyllistetään somen kautta ihmisiä. Et, niin totta et, et, et si, Siitä, niinku, että miksi aina syyllistetään sitä somea. Kun pitäisi puhua ehkä enemmän siitä, että miksi vanhemmat ei vietä lasten kanssa niin paljon aikaa. Niin, totta. Ja mun mielestä se oli erittäin aiheellinen kommentti ja okei okay, viime kerralla mun someaiheet perustu faktaan ne perustuu tutkittuun tietoon siitä että mitä enemmän nuorella on ruutuaika, niin tai mitä paljon tuntimäärällisesti enemmän on sitä ruutuaikaa, niin sen huonommin hän voi ja sen huonommin hän pystyy suorittamaan asioita mm. se on fakta mutta Mehän tavallaan ei menty ollenkaan siihen, että miten me vanhemmat ollaan lasten kanssa. Mm. Koska ei se some ole pelkästään niin lasten ongelma, vaan ei. myös aikuisilla. Ja se on vanhempia vastuu. Joo, ja myös on vanhempia, joilla se sosiaalinen media on iso, iso addiktio. Niin on. Ja tästähän me tullaan siis siihen siltaan, että kun lapset, eivät ole vanhempiensa kanssa tai vietä yhdessä sitä aikaa, niin molemmat osapuolet on siellä sosiaalisessa mediassa. Ja mä eilen kävin rakkaan vanhimman tyttäreni kanssa keskustelun siitä, että hän kysyi, että voitaisiko me tehdä jotain. Ja sitten mä sanoin, että no mä oon koko päivän tässä pahtanut, että mä haluaisin ihan vaan niin kuin, tiedätkö, olla sohvalla, ottaa iisiä ja vaikka jutella. No sitten hän selasiin siinä koko ajan puhelinta, ja mä sanoin useita kertoja, voit sä laittaa puhelimen pois? No mut kun ei ole mitään tekemistä. Sitten kun mä ehdotan jotain, niin hän sanoo, että ei jaksa. Ja eks, tunnistatko tämän saman mm. jutun? Se on niinku vitsi, se on jotenkin, se on raivostuttava se asetelma siihen juttuun. Ja sehän juontaa juurensa kuukausien, vuosien taakse että tämä on niin kuin muodostunut, että kun ei ole tekemistä, mennään someen, ja kun jotain ehdotetaan, niin ei jaksa. Ja sitten tavallaan voidaan sanoa, että no kun ei ole mitään tekemistä. niin, niin toi on niin kuin ärsyttävä, että se puhelin on se tekeminen, ja puhelin on myös syy tekemättömyydelle. Niin, kyllä. Ja se passivoi, se, se on, se on niin kuin myös itsellä se passivointi, niin kuin tavallaan se, Mä haluaisin sanoa sen oikean sanan siihen, mutta se passivoittava ää, niin kuin asenne, mikä siitä tulee sen käytöstä, mm -hmm. se on raivostuttava. On ja minun menee jo nyt ajatuksestakin ihan hermot. Jaan, jaa. Ja mä mä tiedän ite välillä, että mullahan menee tässä kotona välillä oikeasti hermot. Mm. Ja sitten mä saatan vaan ottaa sen puhelimen kädestä ja mä laitan sen kokonaan pois. Ja okei, nyt toi vanhempi tyttö ei, sehän on koko ajan omassa huoneessa. Mm varmaan ehkä yksi on siihen, että mua vaan ärsyttää niin paljon, että se on tässä toisella puolella ja se on sen puhelimen kanssa ja sitten me vaan otetaan niin kuin yhteen, kun mulla menee hermot ja mä sitten ottaisin sen puhelimen sieltä väkisin pois. Niin. Mutta, mm. mutta, sitten taas, jos sä ajattelet tätä asiaa näin, niin, niin mitä me voitaisiin vanhempina tehdä? Siis oikeasti tuon asian eteen, että jos, jos eilen, niin kuin mä ajattelen, reflektoin taas omaa käyttäytymistä, jos mä oisinkin eilen keksinyt jonkun hauskan jutun, mitä me oltais yhdessä tehty, niin hän ei olisi ollut puhelimella. Mutta sit, sit lautapeli. Mä... niin, lautapeli. Mutta tiedätkö, niin mä olin nukkunut edeltävän yön huonosti. Sitten mä olin, nämä nyt on selityksiä, mutta sitten mä olin siellä luennoimassa ja viikko alkaa tulee päätöksen. Niin mulla oli semmoinen fiilis, että mä haluan vaan tiedätkö, olla tuossa sohvalla. Mä en räplänyt puhelinta, mä katsoin jääkiekkoa sieltä. Niin, ja eikä se nyt sitten, ei se nyt niinkään ole, että että et, et jos tavallaan lapsi ei voi olla puhelimella, niin sitten se olisi jotenkin se hetki, että sun vastuu keksi jotain muuta tekemistä siihen tilalle. Kyllähän se on myös lapsen vastuu kehittää jotain semmoista tekemistä, milloin ei olla puhelimella. Niin. Tai missä ei niinku olla puhelimessa, että se pitää niin kuin vaan käyttää vähän mielikuvitusta. Hmm. Mutta kyllä mun mielestä meidän pitäisi pystyä vielä skarppaamaan siinä, että me pystyttäisiin noiden lasten kanssa tekemään enemmän. Niin aina, Oskar. Siis asiahan oli tosi eri, kun me oltiin siellä Espanjassa. Mm -hmm. Eli Gran Canarialla asuttiin kuukauden verran. Siellä ei myöskään toiminut ne luurit. Joo, mutta, mutta vaan sanon nyt pointtina sen, että lapset oli siellä kymmenen päivää. Mm -hmm. Niin meillähän oli siellä tietynlainen niinku agenda niinku päiville, miten me, mitä me tehtiin. Mm -hmm. me, meillä oli... Niinku, Tietyt asiat, mitä me siellä toteutettiin. Ja se, että ei ollut lunta, niin sehän mahdollisti myös sen. Se on huono tekosyy, mutta se mahdollisti myös sen, että voidaan lähteä käveleen, voidaan lähteä käymään jossain ilman mitään niin kuin perimmäistä tarkoitusperää. He lähdetään käppäilemään, Mennään porukalla käppäilemään tonne. Siellähän me liikuttiin tosi paljon enemmän. Meillä ei ollut autoa käytössä, ei ollut sitä myöskään, että hei, voit sä heittää sinne tänne tonne. Ja okei, siellähän oltiin vaan käymässä, se ei ollut tätä arkea. Mä en niin. tiedä, siellä ei tullut se arki niin vastaan, mm -mm. mutta, mutta kyllä mä itse aloin miettimään eilen sitä, että mm, et miten mun vanhemmat tuossa tilanteessa mun kanssa olisivat toimineet. Miten ne olisivat toimineet? Miten no, sä luulet? No, ehkä se termi on, minkä sä oot kuullut, minkä mä oon kuullut lapsuudessani, niin menkää pihalle, Mä pihalle. Me kavereitten kanssa pihalle. Mitä sä sanot, että ei jaksa. No, olisi heitetty pihalle. Mm. Niin. Ja tässä, että enhän mä niin kuin voi heittää lasta pihalle. Mm. Tai siis jotenkin. Äh, kasvatusmetodit on ollut tosi erilaisia. Ja se oli tosi semmoista, niin ainakin meillä, en mä nyt sanoisi, että ankaraa, mutta se oli tosi semmoista... Mm, Johdonmukaista. Niin. Se oli tosi johdonmukaista ja, Mut, ja, mm. ja, ja siinä oli mul, mulla suhteessa mun omiin vanhempiin oli ihan erilainen tämmönen, niin kun, tai meillä oli erilaiset välit kuin mulla ja mun tyttärillä. Mm. Ja, ja se, se, että miten se on niin muuttunut tai mi, minkälaiset välit meillä on ja minkälaiset välit mulla ja mun vanhemmilla on, niin okei, mä koen, että että isänä, että mulle ja mun isällä, niin ei me juteltu mistään niinku hirveästi. Se oli, se oli aika silleen, että se heitteli mua treeneihin, ja sitten se sanoi tietyt asiat, että näin tämä menee, piste. Ja mm. Se oli duunissa ja, ja näin. Et äidinkaan ehkä enemmän niitä jutusteluita. Mutta sitten taas mä niinku huomaan itse, että mä haluan hakea noiden tyttöjen kanssa enemmän niitä keskusteluita. Mm. Ja, ja sitten hakea sitä semmoista asetelmaa myös, että voidaan keskustelemalla niin löytää ratkaisu. Näistä mm, mm. siis, tuli mieleen näistä keskusteluista ja muista, niin on aika paljon ollut lehissä kanssa, tai ilta, missä tuolla, niin tapetilla tämmöinen termi kuin kaverivanhemmuus. Mm. Ja se, että et, et vanhemmat ö, on semmoisia, että kaverillisesti asioista niin neuvotellaan ja keskustellaan ja no sit on sit niinku puolesta ja vasta olevia juttuja ja sit eilen mä kans seminaaripäivässä mulla siis yksi työntekijä on tällä hetkellä opettajana niinku koulussa, Vartolikampaja koulussa opettajana ja sitten näissä opetuspuolen tehtävissä on selkeästi alettu sit huomaan niinku just taas näistä lapsista, ketkä on saanut tämän kaverin vanhemmuksen Et he ei niinku kestä pettymyksiä Nämä lapset. Ja Miten tämä oli määritetty, tämä, että mistä ne opettajat tiesivät, että siellä on kaverivanhemmuus taustalla? Öö, no, sen kuulemma näkee siinä, että kun pyydetään, no esimerkiksi iuskoulussa asiat on tosi käytännönläheisiä ja siellä tehdään hiuksia niin kuin käytännössä ja joudutaan viemään vaikka asioita ja siirtämään nämä juttuja ja tekemään näin. Niin opettajat joutuu öö, käskyn sijaan tekemään tämmöistä, että ne sanoo vaikka, että hei, jos sä kokeilisit tehdä vaikka näin, tai voisitko sä toimia näin, tai, tai sillein, niin kannustajan sen sijaan, kun vaan sanoo, että hei, et käy viemässä toi tonne. Mutta tässä jää nyt vähän epäselväksi se, että, että, että miten se on niin todennettu, että siellä perheessä on se kaverivanhemmuus ja on jossain perheessä se auktoriteettivanhemmuus. Eihän, siis, no en nythän tää oli vähän silleen, on, niin kuin, joo, että joo. -tä, tässä oli tämmöstä, no. että noilla on varmaan näin ja noilla no siis, on varmaan no näin. No niin, niin, no se on totta, joo. Ja, että ja on sehän jättää tosi paljon no, sen varaa, että miten sä itse tulkitset. No se on totta. No siis, no, no, Mutta pääpointti. Et, et, mut, mut, niin, mut, ja, mut. ja kyllähän mä huomaan kotonakin välillä sen, että et mä oon vähän semmoinen käsky, niin kuin ite. Kato vielä, hei, se sun mikki silleen, että se olisi niin jotenkin. Joo, no niin, että et kyllähän meilläkin on niinku eroja mm. niinku siinä, miten me toimitaan lasten kanssa. Et, kyllä. Et, et, kyllä mä oon semmoinen suoraviivaisempi ja annan ehkä enemmän niitä käskyjä, mm. kuin että mä hienovaraisesti lähden niinku sanomaan. Mm. Ja sehän niinku esimerkiksi meilläkin tuli vastaan, kun me laitettiin vähän niinku hyntyyt yhteen, että ne on niinku erilaiset ne tavat, mm. miten, niinku, me ollaan, niinku, miten me kommunikoidaan. Niin, siis tota... Mä tossa, kun mä puhuin siitä, että mä tykkään keskustella lasten mm. kanssa, niin mä isomman tyttären eli Hillan kanssa juttelin siitä, että no miten sä koet sitten niin kuin oikein ja väärän asian, joka on mulla niin kuin kaikessa A ja O, että lapsi tunnistaa, mikä on oikein ja mikä on väärin, niin Hilla sanoi, että hänelle ei ole niin kuin missään vaiheessa ollut epäselvä, että jos hän tekisi jotain ikään kuin väärää, että mikä on se fajan mielipide asiasta. Eli tavallaan niin kuin, mulla on se auktoriteetti sen suhteen, että kun asiat on oikeist puhutaan oikeasta ja väärästä, niin mä oon niissä niin kuin ihan sairaan jämpti. Mutta mut sitten taas niin kuin tämmöisistä ää, käytännön arkipäivän asioista mä tykkään keskustella, koska mä haluun tietää vähän, että mistä se... Niin kuin Mistä se ajatus tulee? Mistä se syntyy se ajatus, että voi toimia näin? Tai mistä se syntyy se ajatus siihen, että, että on vastustusta tai, tai sellaista? Mä haluan niin tietää enemmän. ja Tämä ehkä johtuu siitä, että kun mun lapset ei ole tässä niin kuin, Mä en elä heidän kanssa 24-7, toisin kuin sinä. Mm. Eli, eli mullahan on se tilanne, että... että Päivittäin mä oon lasten kanssa tekemisissä. Me asutaan 500 metrin päässä lasten äidin kanssa. Ja me, me, me kommunikoidaan koko ajan, mutta mä en elä niiden kanssa. Me ei, meillä ei ole niitä tukkanuottasjuttuja tässä niin kuin joka päivä, mitä kenties äidin kanssa pääsee niin kuin paremmin tekemään. Niin mä niin kuin väistämättä mietin, että mulle on muovautunut se oma vanhemmuus vähän ehkä eri tavalla kuin sulle, niin. koska sä, sä oot sitten tässä arjessa, sul tulee niitä hetkiä, että sua alkaa ärsyttää päivän aikana, jompikumpi tai joku noista meidän, meidän lapsista, niin, niin tota, ja tässä vaiheessa kerrottakoon, että meidän perheessähän on siis viisi lasta, meillä on yksi yhteinen lapsi, Lissulla on kaksi lasta edellisestä suhteesta, ja minulla kaksi lasta, mm. niin tota, Meillä meil on niinku erilaiset lähtökohdat toimii tällä hetkellä meidän isompien lasten kanssa. Niin on. Se on ihan totta. Mutta joo, oot ihan oikeassa siinä, että se, se että me ollaan niinku jouduttu alkuvaiheessa, kun lyötiin hyntyyt yhteen, hmm. niin paljon käymään keskustelua siitä, että mi, miten, niinku, miten haluaisi itse kasvattaa. Mutta sitten taas niinku taimin osaltahan musta tuntuu, että meillä on tosi samantyyppinen se, niin kuin miten me toimitaan. Tai si siinä meillä on niin kuin selkeämmin ehkä semmoinen yhteinen. Niin en mä tiedä, meillä on kyllä koskaan puhuttu, että miten me niin kuin toimitaan. Tai, tai kyllä niin tulee niitä tilanteet toki vastaan sitten, missä niin kuin sitten vähän puntaroidaan niissä tilanteissa, että, että menikö se nyt ihan ok, ja. tai että, että no tuossa tilanteessa, kun se heittelee vaikka ruokaa koko aika, hmm tuosta tuolilta, niin sitten ei anneta sen heitellä me, ja siirretään niin. nurkkaan. nurkkaa. Että kyllähän me niin kuin välillä ollaan tämmöisiä tilanteita niin kuin jouduttu kohtaan ja sitten keskustelee, mutta muutenhan se on mennyt tosi silleen smoothisti. Mm. Ja muutenkin sitten, no, no mä niin kuin jos miettii näitä meidän ö, ehkä isoimmat haasteet, mitä mun mielestä tapahtui tai oli alkuvaiheessa, niin oli niinku ruoka. On se vieläkin, tietysti. On se vähän vieläkin, joo. Siis... Ja sitten se, että kun mä sen ruuan niin kuin teen, mm. niin sitten, tai mä itse jotenkin jotenkin se hirveen niin henkilökohtaisesti mä ärsynnyn siitä, että mä näen sen vaivan ja mä oon käynyt ostamassa ja mä oon tehnyt ajatuksen ja sitten jos kysytään, mitä halutaan, niin sieltä ei tule vastauksia ja siltikin sit se on niin kuin huono. Niin. Joo, mä, mä tiedän, mistä puhutaan ja, ja onhan ehkä, jos ajatellaan mun lapsilla tietynlainen mahdollisuus kerätä rusinat pullista. Niin. Et on, onhan se, niinku, se on silleen vähän eri tilanne, koska tytöt asuu äidin luo, tai siis tytöt yöpyy äidin luona pääsääntöisesti satunnaisemmin meillä. Ja vaikka ne tässä päivittäin saattaa käydä ja olla ja olla niiden kanssa tekemisissä, niin, niin, ikään kuin on se, että, että jos täällä safka ei miellytä, niin mm. voi aina mennä sinne äidin luokse. Ja se on vähän ehkä semmoinen asia, että mä en, oikein, mä en ole oikein koskaan osannut suhtautua siihen sillä tavalla, että mä aina yritän niin kun katsoa sen parhaan, että mikä olisi niin parhaiten päin. Ja mä huomaan, että se parhaiten päin on varmaan liian useasti mikä on minun mielestä parhaiten päin, eikä sen lapsen mielestä. Mutta mut tavallaan, että se on niin sika vaikea miettiä, että mikä tässä tilanteessa on se niin kuin oikea ratkaisu tai, tai sellainen, niin kuin, että, että jotenkin säilyisi hyvä fiilis. Koska mä, mä, mä oon enemmän ihminen, joka tykkää siitä, että, että ihmisillä on hyvä fiilis. Sen takia mä olin Fudiksessa niin joukkueen kapteeni, koska mun tehtävä oli pitää jengissä niin kuin hyvä fiilis. Mm. Mutta tässä kasvatuspuolessa se on mahdoton tehtävä aina onnistua, mutta se on myös tosi vaikea tämmöisessä uusperheessä, missä, missä on niin kuin useampi ihminen, niin löytää semmoinen toiminnalle. Niin, ja sitten tuo ruoka-asia, se on niin mielipidejuttu, niin emme voida täällä siihenkaan lähteä tavallaan, että... Et että kaikille tehdään omat ruoat. No Se on vähän silleen, että et erilaista ruokaa pitkin viikkoa mm. sitten, ja joku on jonkun mielestä hyvä, ja joku ei ole niin hyvä. Ja sitten, no mun lapset tykkää salaatista, niin sit mä oon ajatellut sen niin, että jos nyt se pääruoka ei miellytä, niin ottavat sitten jotain lisuketta ja sitten reilusti sitä salaattia. Mm. Niin se on ollut silleen niin kuin easy, easy juttu. Et se on vähän niin kuin hankala, hankala keis minusta. Ja sitten No monipuolinen ruokavali on mun mielestä semmoinen niin tärkeä asia, että kannustaisi kokeilemaan no se, ja monipuolisesti syömään kaikenlaista. Niin, se, se, on, se on täysin totta, allekirjoitan sen. Vielä ehkä, ehkä niin kuin palaan siihen, niin kuin yritän perustella sitä, että miksi mun tuntemukset näissä asioissa voi olla erilaisia, niin on se, että, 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 että tavallaan siinä vaiheessa, kun me muutettiin yhteen, eli kaksi perhettä yhdistyi, mm. Siinähän oltiin siinä tilanteessa että, että alettiin pohtia sitä, että onko viikko, viikkosysteemi, mm -hmm. vai mikä se on se niin kuin kuvio, että tämä homma pyörii. Ja Kyllä niin kuin alkuvaiheessa tämä, tämä ei ole niin kuin mitään, tämä ei ole todellakaan siloteltu ve versio, mutta alkuvaiheessa ensimmäiset kuukaudet oli ihan hirveät paskaa. Mm -hmm. se, oli, se oli oikeasti niin kuin, se, oli, se oli vähän sellaista, että että mä saatoin hakea omia lapsia silleen, että ne on niin äidin luona ja me ei haluta lähteä. Sitten mä tyyliin kannan autoon, ajan tähän näin ja sitten ne lukkiutuu johonkin vessaan. Ja, ja siis semmoista niin niin siinä tilanteessa miettiä, että, että, voiko ihminen sotkea oman elämänsä niin kuin pahemmin olemalla niin kuin tässä tilanteessa, se, se on niin kuin jälkikäteen miettinyt, se oli ihan hirveetä. Että niin jos ajatellaan, missä tilanteessa me nyt ollaan, meillähän on niin kuin hyvä tilanne. Niin. Mutta mut siinä alkuvaiheessa sehän oli sitä opettelua, että tässä yhtäkkiä on niin kuin aika monta erilaista persoonaa, ja mm -hmm. sellaisia persoonia, ketä sä et tunne. Mm -hmm. Vaikka tytötkin oli niin kuin keskenään vähän ollut tekemisissä, ja mun mielestä niin kuin ehkä niistä oli jäänyt pikkusen et se ei ollut mennyt aina ihan niin kuin mm. ja Sitten kun tähän muutettiin, niin, niin sitten oltiin siinä tilanteessa, että yritettiin, mekin niinku väkisi vähän puskeen ne. Niin, kun, siihen sit sit, kun meillä oli se oma mielikuva siitä, että minkälaista, niin, minkälaista se, se pitäisi olla, se pitäis niinku niin. olla ja, ja miten me niinku haluttaisiin, että tämä että, että meidän perhe lähteisi niinku rullaamaan ja toimimaan mm. ja näin. Ja ehkä me sitten yritettiin sitä meidän mallia siinä, niin kuin. Ja, mutta jostainhan se pitää lähteä liikkeelle. Jo pitää lähteä liikkeelle, ja ei, se on, se on niin kuin kaikessa, että et nyt niin kuin vuosien jälkeen pystyy sanoa, että olisi pitänyt toimia toisella mm. tavalla. Onhan mikä tahansa asia, kun sä katsot vuosien jälkeen, niin sä mietit, että olisi pitänyt tehdä niin. ihan eri tavalla, kun sulla on se viisaus. Niin. Mutta se, miten me lähdettiin tekemään, niin, ja, ja mistä me ei niin kuin ikään kuin olla ikinä koskaan joustettu, niin on kuitenkin se niin kuin meidän välinen rakkaus. Mm. Tai siis se, että, että, että on ollut sikavaikeita hetkiä ja, ja semmoisia, niin että ollaan oltu tosi paljon eri mieltä ja on, on niin kuin ollut vähän te ja me leiriytymistä ja täm, mm. tämmöisiä niin juttuja, mitkä on tosi tunnepohjaisia asioita. Ja, ja sittenhän niin ajan kanssa asiat alkoi muovautua siihen, että mistä varmaan mä yritän nyt perustella tätä mun ajatusta, mitä, mistä mä puhuin aikaisemmin, mä oon halunnut keskustella näitä asioita, niin, niin, niin sittenhän siitä muovautui vähän semmoinen keskusteleva, että mitä te lapset oikeasti haluaisitte tehdä. Mä oon mä pystynyt tekemään sen mun lasten hmm. kanssa, koska on ollut vaihtoehto. Niin, kyllä. On ollut vaihtoehto ja, ja tavallaan niin kuin... Ää, Mä en tiedä, onko tämä niinku oikea ratkaisu niin. tai tie, millä nyt ollaan viety asioita eteenpäin, mutta nythän tässä on niinku semmoinen selkeä tapa toimia. Niin. Musta tuntuu, että kaikki tietää jo vähän, miten tässä perheessä niinku niin, toimitaan. jotkin tavallaan tietää itsekin, tietää. että et, et minkälaista se on ja tälleen. Ja sit heilläkin on tavallaan mennyt semmoinen alkuhuuma ohi mm. siitä hommasta ja ei ehkä enää olla niin mustasukkasia niin. Siitä, niin, että, niinku. että, että on se toinen vanhempi sinä, tai mä muistan alkuun, että jos oli semmoisia hetkiä, että omat lapset oli niinku iskellä ja sitten mä olin niinku täällä kotona silleen, että oli hillahertta. ja mm. sitten sinä ja sitten me tehtiin niinku asioita paljon niinku yhdessä, niin, niin se mustasukkaisuuden määrä oli ihan valtava niin. niinku omilla lapsilla ainakin. Ja sitten kun ne me tehdään jotain YouTube-juttuja, hauskoja juttuja ollaan jossain, niin he oli niinku hirveän jotenkin loukkaantuneita ja vihaisia mulle. Ja... Niin, mutta jos, niin, ja on pakko sanoa, että miten hienosti he ovat niin kuin, ottaneet sen asian sitten loppuviimein niin kuin mm. vastaan, että ollaan saatu tehdä niitä juttuja, on, on ollut sellaisia tilanteita, mistä kuka tahansa lapsi olisi voinut olla tosi vihainen mm. ja katkera ja kaikkea muuta, mutta sitten loppujen lopuksi kuitenkin on saatu käännettyä niitä asioita niin, että et, en usko, että enää on hirveästi niitä fiiliksiä, että on epäoikeudenmukaisuutta. Niin, Ei nyt enää ole. Ja sitten lapset jotenkin alkavat itsekin ymmärtää sitä niin juttua. Niin. enemmän. Mutta jotenkin sitten taas niin mä mietin sitä, mistä mä niin kärsin päivittäin. Voin sanoa, että mä joka päivä mietin sitä, että, että nyt kun tämä on mennyt niin, että mä olen lipsunut, Mä, mä olen joustanut tietyllä tapaa siitä, että, että mä en vaadi, että ne lapset pitää olla tässä joka toinen viikko. Mm. niin Mä mietin sitä, että kuinka paljon mä kadun 10-20 vuoden päästä sitä, että, että näiden lasten osalta se teini-ikä ja tämä muutamat kasvuvuodet on mennyt multa ohi aamupalojen, il, iltapalojen näiden osalta. Mä en ole ollut aamulla ensimmäisenä herättelemässä, mä en ole ollut illalla viimeisenä antamassa hyvän yön pusuja ja, ja niin toivottamassa hyvää yötä. Ne on semmoisia, niin kuin mä mietin tosi paljon, että ei vitsi, että, että, että mä olisin halunnut niin paljon olla, mutta, mutta sitten taas, että, että mulla on kyllä sit siinä rinnalla niin paljon kaikkea muuta, mitä mä niiden kanssa teen ja miten niinku hyvät välit meillä on. Mm. Mutta toi on ollut semmoinen, niinku, mitä mä oon itse vähän välillä surkutellut, että vitsi, et mä haluaisin enemmän olla mukana niissä aamuissa tai illoissa. Mm. Et, et, et sillä tavalla niinku, kun meillä on kuitenkin se systeemi, että et sun lapset on täällä niin. enemmän. Niin on. Niin on. Ne, Mut sit ne sit taas, asuvat niin, täällä. Niin. Mutta sitten taas toisaalta, no, ei hirveän vaikea sanoa, mutta mut, mut kyllä mä sitten koen, että sä teet lasten kanssa kuitenkin tosi paljon asioita. Sillain. Ja me tehdään mun mielestä paljon lasten kanssa asioita. Silleen, että sitten on arvokkaita ne hetket, kun niiden kanssa niinku on. Niin. Ja sitten siinä niinku oikeasti ollaan ja kuunnellaan ja jutellaan. Kun taas sitten, jos on sitä arkea, niin voi olla, että ne vaan jäätiä niinku siihen omaa varjonsa. mitä ehkä mulla käy. Niin, tämä on vähän ehkä sellainen, että kun... Et ne on niinku merkityksellisempiä mm, sitten ne hetket niin, enemmän kuin ei ole siinä koko aika siinä ark, arkipäivässä. Niin. niin kuin kiinni. Ja, en mä tiedä. Niin, no silleen, jos palatakseni tuohon ihan alkuun, mistä puhuttiin, että kun itsellä on sitten semmoinen niin kilpailuvietti tai tavallaan aina pohtii asioita, että miten voisi tehdä paremmin, niin... Mikä on niin, aikamoinen taakka. Se, välillä. se on aikamoinen taakka välillä, mutta siis... Kun ei ole mitään mittaria hyvälle vanhemmuudelle, ei edes se, että paljon sä vietät niiden kanssa aikaa, ei edes ole se, että sä saat sen mitalin siitä, että sä oot täydellinen vanhempi, vaan, vaan se aika, mikä on käytössä, että sen pystyisi jotenkin käymään, käyttää niin kuin hyvin sen lapsen kanssa, tai että se, se olisi merkityksellinen. Mm. Se on mun mielestä niin kuin korostunut varsinkin nyt, kun... Hilla ja Hertta on niin vähän isompi, Mutta vielä tuosta noin, että missä vaiheessa niin perhe alkoi yhtenäistyä, niin, niin kyllä mä sanoisin, että ehkä se vika oli kuitenkin, että kun Taimi syntyi. Niin. Että vaikka vaikka niin kuin, sekin on vähän semmoinen, saattaa joskus haiskahtaa negatiiviselta, että tehdään yksi yhteinen lapsi, että se yhdistää perhettä. Mutta mun mielestä tästä meidän tapauksessa niin me ei lähdetty siitä, että pitää tehdä taimi, jotta perhe yhdistyy, vaan, vaan se lähti niin kuin enemmän niistä syistä, että, että haluttiin, niin kuin, me haluttiin yhteinen lapsi. Niin, semmoinen oma rakkaus. Oma, Niin. Ja sitä hän on kyllä ollut, mutta hän on omalla taitavalla tavallaan kyllä yhdistänyt tätä perhettä mun mielestä tosi paljon. Mm. Ja hän on ylpeä siitä, että hänellä on neljä isosiskoa. Mä luulen, että kun hän menee kouluun, niin kun siellä alkaa tämä, että meidän isi tekee paremmat ruuat kuin teidän isi, niin hän voi sanoa, että mulla on neljä isosiskoa. Repikää siitä. <muh> niin tota, Mutta se oli mun mielestä ehkä semmoinen hetki, missä vaiheessa niinku asiat loksahti tavalla tai toisella huomilleen. Vaikka me ei olla niin kuin valmiita, niin mehän se, joka viikko niin. Niin kuin matsataan, ei matsata, mutta joka viikko me keskustellaan siitä, että varsinkin mä kerron, että miten mä haluaisin, että asiat olisi. Niin, niin ja, mutta siis taimihan on semmoinen, että se on meidän kaikkien yhteinen. Mm. Niin, se ei ole niin kuin, niin toi oli hyvin sanottu, se on meidän kaikkien yhteinen, se ei ole niin kuin, siinä ei ole sellaista, miten mä sanoisin, että mehän ei olla käytetty käsitettä siskopuoli. Ei, eikä, Sisk eikä meillä ole mitään äitipuoli tai isäpuoli. Ja, meillä ei ole mitään tämmöistä, me itsestämme niinku tämmöisenä uusioperheenä. Ei. Mun mielestä sana uusioperhe on ihan kauhea, vai ja se, se uusi ei ole, perhe, se, vai se on mikä uusi se on? Perhe, koska no mikä hitto on uusioperhe? Uusioperhe on <laughs> sama kuin uusi perhe, mutta se on negatiivissävytteisempi versio siitä, ja uusi perhe liitto tai joku tämmöinen vastaava on niinku halunnut öö, freesata sen termin oikeaksi. Mutta miksi ei voi olla vaan perhe? Mä en tajua. Niin, no si siis... Ollaanhan me uusi no, perhe. Tässä on kaksi me perhettä. Perhe, mutta Täs... ei ole mitään vanhaa perhettä. Tai niinku, että tämähän on mun niinku se ongelma. Ei ole olemassa mitään vanha perhe, uusi perhe. On vaan perhe. Ei ole mitään, on ydinperhe ja uusi perhe. Ei ole mitään ydinperhettä. Ydinperhe on käsite. Mikä Ydinper on ydinperhe? ydinperhe. Sinä, on ydinperhe. minä ja Taimi. Eikö öö, no no, muut lapset ole osasta ydinperhettä? No ydinperheellä tarkoitetaan sitä, että siinä on äiti, isä tai, tai siinä voi olla jossain tapauksessa äiti, äiti ja sitten kaksi lasta. Se, se olisi niinku ydinperhe. Enkä, siis tämä ei ole mun keksintö. Älä nyt sä katsot mua sille, että... Leivät lättyi ihan justiinsa. Tämä ei mun keksintö, mutta nämä on vaan niin terminologisia juttuja. No niin karuja, kun jotenkin mä itse mielään silleen, niin kuin, että on vaan perhe ja no. on, vaan niin nämä läheiset ihmiset tässä ympärillä ja ne on mun omaiset ja nämä. Mutta tiedätkö, minkälaisia erilaisia perheitä Suomessa on? No. Esimerkiksi yksi perhemalli on se, että on äiti, isä, ja, tai siis äiti ja isä on avioliitossa ja heillä on lapsia. Äiti ja isä on avopari ja heillä on lapsia. Sitten on, mä oon, mä oon kirjannut näitä ylös, koska mehän ei ole puhuttu tänään nyt yhtään sitä, mitä meidän piti puhua. Ai, kiva. Mut, Tässä on mennyt aika 48 minuuttia joo, ja me ei ole puhuttu mitään, mitä meidän on pitänyt me, puhua. Mu, Mutta siis tavallaan, että... Et, öö. Mutta siis mitä perheessä sit, on? Sit, sit perhe on myös se, että ollaan sinä ja minä. No onhan Jos meillä ei olisi perhe. lapsia, sekä, sekä, sekin on perhe. Niin. Tai että on, on isä, perhe? isä ja, ja lapset, niin. tai äiti ja lapset. Ne on kaikki perheitä. Suomessa on melkein puolitoista miljoonaa perhettä ja arva paljon näistä perheistä on uusperheitä ei oikeasti, ei ole tota lukua olemassa kuin uusi perhe. Ei semmoista ole olemassa. On olemassa. Ihan kamala. Minä olen, en ole siinä tilastossa. No okei, okay. no jos, no sit vähennät siitä sun vastauksesta yhä. <laughs> Mutta mut arvaa paljon niitä on tosta koko potista. Okei, okay. paljon niitä olikaan, mä jo lehmän muistin. Puolitoista miljoonaa. No, no niitä Vähän on vajaa. sitten vaikka 300 000. 50 000. No Oho, menin aika yläkanttiin. Se meni, ja siis mä olisin ajatellut, että niitä olisi enemmän. No samaa mieltä. Niin ja sen takia mä ajattelin tätä, että niitä on varmaan tosi paljon, kun eikö se ole aikamoinen niinku trendi. Mutta sitten, eihän ne varmaan kanssa ole halunnut laittaa tilastoon itseänsä nimellä uusi perhe. Ei, mutta ei se... No ei miten se, se verottajakaan katsoa, että mikä ihme uusi perhe? Ei jäädä tuohon uusi perhe-termiin. Ihan mä mä huomaan, että se meni sulla ihon alle. No niin, Me ei tarvitse siitä jutella sen enempää. Mun on vaan perhe, ja kaikilla on perhe. Ihan sama, minkälainen perhe. Niin. Mutta sitten me voidaan mennä tuohon terminologisesti siihen, että miksi pitää puhua isäpuolesta tai äitipuolesta tai siskopuolesta tai velipuolesta. No nimenomaan, miksi niistä pitää Mut puhua? Mi mitä ne on sitten? No ne on vaan niinku, sä oot tero, mä oon lissu. Mutta onhan lapsillehan se voi olla joillekin lapsille tosi merkityksellinen, että sä voit sanoa jollain nimellä. No meidän perheessä asuu tero. Okei, okay. niin. no kuka Tero on? No en mä tiedä. Se, se on semmoinen äijä, joka haahuilee siniset perkkärit niin. Mutta eihän se, niinku kuin ei se lasten maailmassa mene niin, vaan se on niinku kuin siskopuoli. Niin. Musta oli se, kun siis, mun nuorempi tyttö niin päiväkodissa piti piirtää niinku, joku tämmöinen perhekuva. Hmm. Niin, se oli piirtänyt siihen niinku, kaksi isää. Niin. Sitten ei hänelle niinku, ollut silloin mitään, että että se on niinku toinen joku puolikas tai mitään, mm. niin, niin siinä oli vain niinku kaksi isää. Niin. Sitten hän kertoi ylpeänä, että kuinka hänellä on kaksi isää. Niin. No ehkä hänellä on se tilanne ollut, <laughs> että no hän on ollut neljä, niin. kun me ollaan tähän muutettu, about, tai mm. viisi täyttänyt. Mutta siis mä oon ollut hänen kanssaan aika paljon viettänyt aikaa, ja sitten hänellä on ollut oma isä. Mm. Ja joka päivä teillä on tämmöinen oma yhteinen juttu, kun Tota, fikkarilla tutkitaan nenää. Joo, hän, hän on, hänestä tulee varmaan kosmetologi, koska hän haluaa mun, mun, nenää puristella. Mutta jos hei vähän, koska tämä aihe liippaa nyt niin paljon tätä meidän alkuperäistä okay. aihetta, Joo. niin meidän piti tänään niinku oikeasti lähteä vähän pyörittämään tämmöistä teemaa, mikä tuli mulle muutama viikko takaperin sit eteen. Yksi tyttärinä, tyttäristäni, eli yksi tyttäristäni tuli auton kyytiin, oli häntä johonkin kuskaamassa ja sanoi, että iskä, niidenkin porukat eroo. Ja tavallaan niin kuin mä jäin itse miettiä sitä tosi paljon, sitä lausetta, iskä, niidenkin porukat eroo. Ja ensimmäinen ajatus mulla tuli tästä aiheesta, että, että tämmöinen kuva on niin kuin ton sukupolven lapsilla. Eli, eli mun lapsilla on se mielikuva, että vanhemmat eroo, vanhempien kuuluu erota. Tai, tai että se on niin kuin arkipäivää, että vanhemmat eroo. Siltähän se niin kuin kuulosti, iskä niidenkin porukat eroo. Mm -hmm. Ja mä halusin vähän niin sunkaa käydä keskustelua siitä vielä, että miksi ihmiset tällä hetkellä eroo? Mä katoin vähän tilastoja. Nyt, okay. nyt tämä menee sinne itärajalle. Täällä on dataa. Siis itärajalta? Itärajalle. Tää, Onko on tää, isoimmat erotilasta. Ei, ei, vaan tää Ai henkilö, niin. joka kuuntelee ah, todennäköisesti <laughs> tähänkin <laughs> asti on Mä ajattelen, että itärajalla jotkut maailman eli, eli, Suomen isoimmat erostaat. <laughs> eli, eli siis äh, fakta on se, että 47-51 prosenttia avioliitoista menee niin kuin minkin rehuksi. Mutta siis vuoden eli aikana? Erot. Ei vaan siis todennäköisyys sille. Aa. Su vuoden aikana ihmisiä eroaa 13-14 tuhatta paria. Okei. Okay. Mutta, mutta siis todennäköisyys sille, että nyt kun me mentiin naimisiin, hmm. on 50-50, että me erotamme. Me erotaan. Kyllä me viimeistään siiväisimme jompikumpi delaa. Niin, no mutta ei. Ja, ja sitten siihen vaikutti hirveän paljon se, että onko ensimmäinen avioliitto. Vai mm. onko kyse toisesta avioliitosta? Oikeasti? Joo. No mitä sitten siinä oli toisesta avioliitosta? En, ei. Ensimmä, mä mieluummin sanon tämän ensimmäisen avioliiton asian Joo. mutta siinä oli jännä tilasto tämmöisessä äh, kirjoituksessa, että ensimmäisessä avioliitossa on todennäköisempää jäädä leskeksi, kun et erotaan. Mm -hmm. Se oli mun mielestä mielenkiintoinen mm -hmm. pointti. Mä en ollut koskaan niin miettinyt asiaa okay. noin. Mutta, mutta siis, äh, mihinkään mä nyt jäin tämän asian kanssa. Mutta tässä jutussa, mitä mä äh, tota, lueskelin ja mistä mä halusin keskustella, niin siinä oli sitä dataa sitten vähän niin kuin pyöritelty sitä kautta, että, että tosiaan paljon niitä perheitä on Suomessa ja paljon on uusperheitä. Mm. Ja oli otettu niin kuin laaja näkökulma, Joo. koska nythän mehän nähdään se, että me ollaan siinä iässä, että oikeasti pariskuntia eroo paljon. Ja, ja sitten aina mietitään, että mitä sen jälkeen tapahtuu niille ihmisille. Onko mm. se aina automaattisesti, että syntyy kaksi uusi perhettä? Mm. yksi pari eroa? Mutta eihän se niin mene. Ei, ei se ja, mene. ja sitä ei myöskään se data tue. Mm. Mutta keskimäärin, kun ihmisillä on perheessä 1,84 lasta, mm -hmm. niin, niin onhan siinä mahdollista tosiaan, että me ei olla niin kuin ainut tämmöinen uusi perhe, jossa on vähän enemmän lapsia. Mm -hmm. No ei me kyllä olla. Tiedä niin. heti pari. Niin. Mutta, mutta siis se, että et tilanne on uusperheissä se, että siellä on aika monta niin tämmöistä, mitenkään se sanotaan matemaattisesti, että mulla on suhde sinuun, sun vanhempaan, sun toisiksi vanhempaan lapseen. Mm. Ja sulla on suhde mun lapsiin ja lapsilla on keskenään. Niin kuin suhteita, niin siitähän tulee semmonen, että on monta suhdetta siinä uusperheessä. Niin. Ja sehän on fakta, että mitä enemmän niitä suhteita on, sen todennäköisempää on, että ne ei aina toimi. Niin no. Se on niinku, se on vaan niinku käytännössä. Ja niitä ei voi väkisin laittaa toimimaankaan. Ei voi. Et se on myös semmonen, mikä kannattaa minusta muistaa, että asiat tapahtuu silleen niinku luontaisesti omassa ajassaan ja omalla painollaan. Mut. Niin, edelleen mun kysymys on sulle, että miksi ihmiset eroavat? No, kai niitä syitä on ihan hirveän monia. Mutta en, en, Minä olen eronnut entisestä parisuhteestani eri syystä kuin sää. sä. Tiedätkö hmm. Tai siis kuin kun, kun sä olet eronnut sitten entisestä parisuhteesta. Okei. Okay. Onko se niin? No, no kyllä, niin kuin... Meidän kertomien pohjalta, joo. Niin. No siis niin. No mä mä itse näen ehkä niin kuin oman eron, jos tässä nyt lähdetään vähän kaivaa sitä. Mä näen enemmän semmoisen niin oman eron, aika ehkä tyypillisenä. Eli syntyy kaksi lasta aika lyhyen aikavälin puitteissa. Öö, Mulla itsellä oli just yritystoiminta fysioterapiapuolella niin kasvamassa tosi isosti. Oli paljon stressiä tuolle paljon pois. Ja, ja sitten yhtäkkiä on kaksi pientä lasta ja sitten perheessä muuttuu niin tietyllä tapaa dynamiikka ihan täysin. Sitä hallitsee, ää, sitä elämää, sellaiset asiat, mihin sinua ei ole koskaan niin valmennettu oikeasti Eihän elämähän on, elämähän on se valmennus. Kun me tätä mm. matkaa kuljetaan, niin sähän valmentaudut koko ajan. Mm. Ja ihmiset tulee tämmöisissä tilanteissa tosi uusiin niin kuin asetelmiin. Ja ol, ollaan niin kuin valintojen äärellä. Ja ainakin itse koen, että, että jotenkin vaan ihmiset kasvo ulos siitä, mistä lähdettiin ennen kuin lapset syntyy ja En siltikään sano, että lapset olisi pitänyt jättää tekemättä tai, tai että ää, lapset oli se syy, miksi piti erota, vaan että siihen tarvitaan kaksi ihmistä, jotka pystyy niinku, joustamaan omista asioista, pystyy niinku, näkemään asioita eri kantilta. Mm ja ja jotenkin vaivan näkö työtä niin pari täytyy tuuria. olla vähän vaivan ja työtä ja on myös tuuria mm. mä uskon myös joissakin asioissa myös semmoisen tuurin että jotkut asiat tapahtuu tai jää tapahtumatta ja se saattaa niin kuin vahvistaa sitä, sitä perhettä mutta, mutta jotenkin niinku että se on hirveä ajatella, että jos meidän lapset ajattelee, että kaikkien pariskuntien on erottava. Tai siis kun mä, mä tuun siitä ajatusmaailmasta, että kun omat vanhemmat on ollut niin kuin iät ja ajat yhdessä. Mm. No, ja mullakin sit, on. Niin, ja sitten sit niin kuin, että on nähnyt, että on ollut huonoja aikoja, on nähnyt, Ei. että on ollut hyviä aikoja. Ja sitten kuitenkin aina niin kuin, sit lapsen näkökulmasta on ajatellut, että et pahinta mitä olisi, että kaikkien näiden riitojen keskellä, että ne eroisi. Niin. Se olisi ihan hirveetä. Ja sitten omien lasten kohdalla tämä kävi. Niin. niin se niin. on semmoinen, niin kyllä mä tietyllä tapaa koen syyllisyyttä siitä asiasta myöskin, mutta silti ajattelen, että näin piti varmasti tapahtua. Ja näin tapahtui. Mm. Niin. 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 Kyllä mä jotenkin itse koen, että... että Jotta niin parisuudet pysyy kasassa ja jotta se toimii, niin, niin siinä pitää olla kaksi ihmistä, jotka on niin kuin sitoutuneita siihen parisuhteeseen ja haluaa panostaa siihen ja on niin kuin tahtoa. Ja siinä niin kuin ollaan tietysti niin näin. Mm. Niin Että et me ollaan niin kuin tiimi. Me hoidetaan ne asiat kahdestaan yhdessä ja me voidaan puhua mistä vaan. Niin. Että se on semmoista avointa ja semmoista niin kommunikoivaa. Meillä on niin kuin yhteinen suunta ja yhteinen päämäärä, yhteisiä tavoitteita yhteisiä projekteja, matkoja, kaikki tällaisia. Hmm. Niin, niin ne on mun mielestä sellaisia asioita, mitkä pitää koossa sitä parisuhdetta. Niin, mutta mut ehkä vielä tuohon. Ja sitten semmoinen rakkaus. Niin. Mutta ehkä vielä tuohon niinku tähän aiheeseen hmm. po niinku pohjaten, että miten mä pystyn mun lapsille kertoa tämän. Miten mä pystyn kertoa mun lapsille tämän, että he eivät lähde niin kuin, aikuisten maailmaan sillä odotuksella ja ajatuksella, että no, tämä loppuu kuitenkin jossain vaiheessa. Tää, niin kuin, eihän erohan tästä tule. Kyllähän kaikkiaan tässä ero. Jotenkin niin Mut miksi ajattelet, että se on niin huono? Mm, no en mä... Tai miksi on niin huono ajatella niin, että, että erohan tästä tulee? Tai et, et mä jotenkin ajattelen... Mutta etän sä voi lähteä mihinkään tuommoiseen niinku suhteeseen, että niin sä ajattelet, että tässä tulee mä ero. Ei, mutta en mä usko, että no lapset menee silleen suhteeseen. Et no et jos sä, niin sä rakastat sitä ihmistä, niin hän sä haluu luopua siitä. En mä, en mä niin kun halua elää ilman sua. Ja sitten kyllä mä uskon, että semmoinen rakkaus, kun vallitsee sen mielen ja sulle tulee se... The one and only eteen ja sä haluat rakastaa sitä koko loppuelämässä. Niin, hän sä heti ensimmäisen ajattelee, no tämä varmaan kuitenkin päätyy eroon. Tai eihän se niinku ethan, käy et, niin käy mielessä oikein. Että sä tiedä koskaan, että onko tämä se. Ethän no, säkään. Niin, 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 mutta oot sä luottanut monta kertaa tässä elämässä siihen, että tämä on nyt se. No, yhden kerran. Ja nyt, nyt toisen kerran. Hmm. Mut se, että et, niin. Niin, siihen pitää luottaa, mutta mut sitten tavallaan, että sul on se niinku kokemusperäinen, että kaikki vanhemmat eroavat taustalla. Mutta voiko toisit tuommoinen kokemusperäinen, että kaikki vanhemmat eroavat? Niin voiko se tulla sellainen pelko, että ei välttämättä uskalla tehdä lapsia? Että jos sanoit, että vanhemmat mm. eroavat. Mutta mitä jos sinun lapset ajatteleekin niin, että et, et ilman lapsia ne ei eroa? Tai et, no et, ei, siis kun tähän on ihan pelkkää spekulaatiota. Enhän mä tiedä, että mitä heidän päässään on. Niin. Mutta mun mielestä se on niin ikävä, ikävä. Vähän, vähän sama, niin ihan eri asia, mutta vähän sama olisi se, että lapsi 90-luvulla olisi nähnyt niin perheessä tai suvussa monta konkurssia. Silleen, että no, jos mä nyt perustan yrityksen, niin tämä kuitenkin menee konkurssiin. Silleen, että kun sä näet, että okei, Fajan firma kaatui niin. tuossa veljen yritys kaatu ei vitsi, mun enolla oli iso puusepän niin. verstas, no toi, niin sekin niin. kaatui. Mutta en nyt ajattele, että kaikki lapset tiedätkö, tolleen ajattelee, onhan se vähän negatiivinen. Ei se on negatiivinen, mutta tiedätkö, jos niitä tulee niin kuin, ä, siihen tosi lähelle useampi, no okei, voin paljastaa, että kyse oli siis vanhimmasta tyttärenä, tyttärestäni, niin onhan hän kokenut isän, ero, isän ja äidin eron. Mm. Ja sitten vielä... On, on, lähipiirissä tai siinä niinku ystävien vanhempi on eronnut. Niin, niin ja varmasti on niinku, negatiivinen kokemus si, on niinku, ja, ja tota, tästä mä niinku just puhun, että kun musta on ollut ihana jutella mun tyttären kanssa tämmöisistä vähän niinku vaikeimmistakin jutuista, että me ollaan niinku tästä asiasta silloin heti juteltiin ja mä kerroin, että, et, tiedätkö, että, että, että joskus elämässä käy niin, ja, ja siihen ei ole mitään selkeää niin yhtä syytä, että miksi näin kävi. Mutta, mutta se, että, että ihmiset kuitenkin rakastaa, että ihmisillä on ominaisuus rakastaa, mutta se rakkauden kohde saattaa muuttua. Että sitä rakkautta ei saa koskaan menettää. Mm. Koska silloin niin kuin elämästä ei jää ihan hirveästi jäljelle. Niin tavallaan, että se oli se keskustelu, mutta kun mä haluaisin... Oisin halunnut vielä vahvemmin kääntää sen niin, että no joo, ei, ei, ei se nyt ole sitä, ei kaikki eroa. Mutta jos, jos ajatellaan, että siitä niin läheltä tosi paljon tapahtuu niitä eroja, niin, niin totta kai lapsihan ajattelee ja tulkitsee asioita paljon suoraviivaisemmin kuin me esimerkiksi. Mm. Koska meillä on enemmän kokemusta. Niin. Mutta, mutta jotenkin niinku... Niin, se on ehkä oma jaksonsa sitten, kun aletaan miettiä näitä erojen syitä. Ja, niin, niitähän ja, nyt on ja ihan pilviin ni, niitä on pimeä. Niinku, niinku, siis niin, pilviin pimein ja on, on järkeviä ja vähemmän järkeviä syitä. Se on, se on niinku oma juttunsa, mutta ehkä, ehkä just se, että et en mä tiedä, onko, onko sitten ihmisillä sitä, löytyykö niitä, toisia ihmisiä, kenen kanssa voisi jutella näistä asioista, ettei jäisi semmoista kuvaa siitä, että et parisuhteet päättyy aina eroon, vaan aina kun on lapsi, niin, niin tota, vanhemmat eroo, koska me ollaan ekasjaksossa, vai viimeksi kun me puhuttiin siitä, että et ihmiset tekee lapsia yhä myöhemmin, Mm. ja ihmiset solmii avioliittoja myös entistä myöhemmin, niin, niin, niin ehkä, ehkä tuo tuleva sukupolvi tuolta on vähän järkevämpi, että ne miettii niitä, niitä asioita pidemmälle, koska pakko sanoa, että kun yhden kaverini kanssa, joka on yli 50-vuotias, niin hän on ollut päälle 40, kun hän on ensimmäisen lapsen tehnyt, niin hän on ajatellut asiat niin, että, että Pitää olla kaikki asiat tietysti, että sä selvät ja valmiit, kun se lapsen tekee, ettei tuu niitä, että tulee se avioero tai mm. ero. Niin. Että sillä lapsella olisi ne omat vanhemmat, koska onhan se fakta näin, että onhan se helpompaa. Mun, mä puhuisin paskaa, jos mä sanoisin, että mun on helpompi ollut kasvattaa omia lapsia tässä perhearjessa kuin se, että se olisi ollut ydinperhe. Niin. Siis silleen niin kuin vähän mutkat suoraksi, mm. mutta fakta. Niin, kyllä. Että siinä, missä mä oon itse ajatellut, että mun omat lapset on tosi tärkeitä, niin mun elämää on tullut pari muuta lasta, joita mä en ollut budjetoinut, ja mun on pitänyt sopeutua siihen. Mm. Niin se on ehkä haihattelu sanoa, että siinähän ne menee ne lapset kuin muutkin. Niin, ei. Se niin ei, ole. Niin. ei. ei. Kyllä. Joo. Ei, ei ole helppoja aiheita nyt nämä meidän ei. aiheet tai tämä aihe, minkä sä meille loppuun nyt laitoit. Mm. Mutta tota, joo, ja sitten voi olla niin kuin tässä, kun just ö, kasvetaan semmoisessa maailmassa, että on paljon erilaisuutta ja paljon erilaisia perheitä ja on uusperheitä ja nähdään eroja ja on vaihtoehtoja ja suvaitaan paljon enemmän niin kuin lähtee eri poluille niin sitten lapsetkin kasvaa semmoisessa ympäristössä ja se on erilainen kuin missä me olemme kasvaneet. Hmm. Niin sitten niitä riskejä tiedosta ja tunnistetaan paljon enemmän ja voi olla, että harkitaan paljon enemmän, kun on nähnyt niin läheltä niin paljon erilaisia juttuja. Hmm. Niin en mä nyt sano, että se huono asia on. Se ehkä kasvattaa lisää semmoista viisautta ja tietämystä niin kuin siihen omaa tulevaisuuteen siitä, että, että mitä sitten... Niin kuin, miten haluaisi sen oman tulevaisuuden mennä. Ja onhan se aina parisuhteessa kaikilla, se, että se pelko, että, että kestetäänkö me. No mä, mun on pakko sanoa, että en mä tällä hetkellä mieti sitä, että kestetäänkö me. No en em, mäkään nyt, em, nyt, mutta kyllä mä siinä niin kuin meidän alussa niin kuin mietin sitä, että okei, mitenköhän tästä tulee käymään? Mitenköhän, mitenköhän me selvitään tästä kaikesta? Ja, ja ollaanko me niinku tarpeeksi vahvoja ja lujia. Ja, tai mä en pitänyt sitä semmoisena itsestään selvänä. No en, en mäkään ja se, oli, se oli, aikaa, jonka mä mietin silleen, että mä menin tosi päivä kerrallaan. Sama. Ja se oli hankala ehkä sit kun mä tein silloin tätä sisällön tuottoa hmm. niin jo ihan tosissaan. Niin sitten just tuommoisia hirveitten myllyjen jälkeen, mitä meilläkin on täällä ollut. Niin sit lähdet niinku miettimään, että nyt kuvataan videoa. Niin, ne, ne oli niinku vaikeita paikkoja, että miten sä pystyt keräilemään itses ja sitten taas uskoa siihen, että aurinko nousee taas huomenna. Niin. Mutta kyllä se niinku elämässä vaan, vaan niinku niin menee, jos on positiivinen ja uskoo siihen. Ja edelleen niinku palaan siihen, että, että ehkä se meidän vahvuus on kuitenkin sit ollut... Loppu se, että me ollaan aina haluttu olla yhdessä. Niin, kyllä. Me, mehän ollaan, niinku aina, me ollaan aina asiat saatu järjestymään niin, koska me ollaan ajateltu, että me halutaan olla niinku yhdessä. Niin, sanon mennyt vähän silleen, että heti päivästä yksi, kun löysimme toisemme, niin hmm. emme ole halunneet olla erossa. Niin, vaikka ei se aina helppoa sunkaan kanssa tuo elämä, hmm? toisin kuin muun kanssa. No ei. Hyvä. Mä luulen, Lissu, että tähän on aika kiva lopettaa tämä jakso. Onko? Oli vähän diipimpää. Kauhean diippiä, oh my god. Mistä me ensi kerralla puhutaan? En mä tiedä. Musta olisi ihana jossain vaiheessa puhua yrittäjyydestä. Musta siis, tiedätkö, mä rakastan sitä aihetta yli kaiken. Mä en osaa puhua siitä. Kyllä sä osaat. Mä osaan, mä osaan esittää oikeet kysymykset. Koska mulla ei ole muita näkökulmia kuin se mun näkökulma. No mut hei, ei tarvii. Mulla on... Mulla on myös mun näkökulma, niin siinä on heti jo kaksi erilaisia. <tostaa> Totta. Jees. Hei, kiitos tosi paljon, kun sä kuuntelit meitä ja YouTuben puolella myös saatuit ehkä katsomaan meitä. Niin olemme hyvin kiitollisia siitä. <tostaa> Joo, ja hei, saa myös sinne YouTubeen kommentoida. Joo. Siis sellaisia tilanteita, että tai, tai, kun meillä on tämmöistä taustaa tästä perhesekoilusta, niin, niin, niin jos halu... sekoilu. No. <tosaa> Tämä halli hallittuu... Että se liukuu ollut koko. Ajan. Ei todellakaan niin paljon osa palasiin, niin kyllä se nyt on aikamoinen sekopäinen juttu. Niin, niin jos haluaa ihan mitä tahansa niin asioita pallotella meidän kanssa, niin laittakaa jonnekin kommentteihin, niin me hmm. täällä puidaan täällä me, niitä. Täällä me puidaan. Hyvä, hei, ihanaa viikkoa sulle ja jatketaan ensi kerralla. Adios. Adios.